Se oli lohkovaiheen viimeinen peli. Vastassa oli Puola ja panoksia oli paljon, mutta ei tänään Suomelta ihan sitä flow-tilaa, mistä on puhuttu viime peleissä. Joo, ei saatu semmoista energiaa kuin eilen. Et eilen oli aika hurmas peli ja heitot meni sisään ja pelattiin ehkä parasta puolustusta pitkään aikaa. Niin tänään oli vähän energialaiset, ei ollut niin korkealla, mutta yritettiin kuitenkin. Me annettiin, mun mielestä joka jätkä antoi kaikkea tänään, mitä vaan varastosta löytyi. Ja, tänään se ei vaan riittänyt. Puolella on tosi hyvä joukkue ja paljon hyvin pelaa joka pelipaikalla. Kyllä ne rankas meitä aika armotta ja ei saatu vaan koneet käyntiin, mutta ei pidä pistää päätä alas. Tässä jatkuu, että me ollaan kuitenkin Lilles ja ollaan niin jatkossa, että pitää vaan nyt suunta katseet seuraavaan matsiin. Ja Puola käytti paljon samoja aseita, mitä Israel käytti silloin Ranska-pelin jälkeen, ja peli Suomenkin osalta näytti vähän samalta kuin Israelin vastaan. Joo, että pelasi palloa sisään ja sai, me ei oikein saatu meidän apupuolta valmiiksi, ja ne isot miehet syöttivät aika hyvin sinne kolkintaakseen, ja ne pistää kovaa prosenttia sisään. Ja kyllä ne juoksee hyvin kenttää kanssa. Sitten kun me tehdään, ei saada palloa pussiin toisessa päässä, niin aika nopeasti ne lähtee sitten taas meidän päähän. Paljon leijapei, mitä ei ole saanut antaa. Ja vapaa heitto viivaakin pääsi vastustajaa aika monta kertaa, taisi olla 22 ja Suomi pääsi vain 5 kertaa koko pelin aikana. Joo, että kyllä vastustaja oli aggressiivisempi, että me ei ihan tarpeeksi kovin menty sinne korille. Tyydyttiin vähän niin kuin kaukoheittoihin ja se näkyy taas sitten virheissä, että kaveri pelasi palloa sisään ja sai sieltä aina vapaa heittoja. Ja Suomen peli, me kaikki tiedetään, että se energia ja liikettä pitää olla kentällä. 2 välipäivää ja hyvät levot ja sitten Serbiaa vastaan. Joo, että kyllä me niinku käytetään varmaan vähän lepoa ja valmistautumiseen, että treenataan varmaan tosi hyvin ja tarkasti luetaan, miten Serbia pelaa. Että kyllä siellä kovin jätki on joka pelipaikka, että se on yksi kisojen suosikeista ja tosi kova koripallomaa, että pitää olla valmiina. Et kyllä me ollaan valmiina, ei ole sitkin. Pistetään kolmas sirkus päälle Lillessä ja silloin otetaan voitto sieltä. Kyllä, että kyllä. Kolmas hurmus päälle ja puolustuksen kautta, niin en mä usko, että mitään ongelmia.